Oikein mahtavaa päivää kaikille. Se on Kaspe täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt pelataankin Steepia. Ja tämän päivän pläninä täällä Steepissä on se, että lasketaan tässä on mun alapuolella juurikin on yksi aika makea parkki. Ja me tullaan vetää sitä nyt tänään. Siellä on muutama eri linja, mitä voi vedellä ja vähän vaihdella noita laskua, niin me tullaan laskemaan sitä nyt tässä alas. Ja tosiaan, pitkästä aikaa Steep-video. Siitä onkin hetki, viimeksi on tullut tämmönen. Ja itse asiassa, ei nyt ihan hetkikään, vaan oli sitä aika kauankin. Nice. Koitetaan vetää tosta vähän niinku nose-patteri tosta. Smooth criminal. Mut tosiaan, mun kanavalta löytyy kyllä muitakin Steep-videoita. Ne on tuolla vähän vanhemmissa pätkissä sitten ja tähän nyt tuli tää Road to Olympics. Niinku uusi periaatteessa lisäosa, mä sanoisin. Se ei ole tavallaan päivitys, koska sä joudut maksaan siitä. Mutta lisäosa. Ja sen lisäosan mukana tuli muutamat huiput, mitä voi laskea. Nice! Ja eli Korea ja Japani tuli niinku sieltä. Tommonen helppo päkkäri tohon väliin. Oh shit! Melkein loppu paippi kesken. Ja näitä parkkeja tuli ihan tolkuttomasti lisää. Siellä on myös siellä vanhalla vuorella on parkkeja, mutta ne ei oo mun mielestä ihan näin siistää, mitä nää on nyt, mitä täällä uudessa on. Päästiin kyllä smoothisti loppuun asti. Joo, siinä oli eka lasku. Eiköhän mennä heti seuraavaan. Otetaan täältä vähän. No ei otetakaan, ei se on niin siisti. Ei ihan lähtenyt toi hyppy tosta. Otetaan tohon tommonen smooth front. Noin. Nice. Vedetään se ihan hyndestä. Otetaan vielä tää oikee linja. Mennäänkin tällä kertaa ihan tonne oikeelle. Koska se on aika siisti. Siisti niinku hyppyrilinja. Koitetaan siitä vähän reileä tässä laskussa. Otetaan tosta. Smooth. Joo, hyvä. Sit noi, ja sit vedetään nää. Okei, tästä alkaa niinku ihan törkeen siisti hyppyrilinja. Eiköhän lähdetä, otetaan tää oikeen puolimmanen. Toi vasemman puolinenkin on aika sick, mutta tää oikee on ihan sairas. Oottakaas, oiskohan se tää hyppyri? Eiku se on tästä itse seuraava, joka on aivan hullu. Jep, tästä otetaan pikku vauhdit. Keramino! Vähän airia. Bonjour! Jep. Ei vitsi, se oli kyllä. Se oli nätti runi. Ja siinä oli Selini ja Eiköhän oteta seuraavaa kehiä. Tää on oikeesti hullu hauskaa. Otetaan tosta tommonen smoothie frontti. Kato, joku huusi siellä. Tost päkkäri. Sä laskee ihan meidän vieressä. Joku äijä nimittäin. Otetaan tällä kertaa toi vasen linja. Siellä on vähän paippia ja yksi semmonen tupla hyndefeature reiliin ja kaikkea siistiä.
Joo, toi meni smoothisti, hyvä. Tuli vähän enemmän ilmaa, mitä mä olisin kuvitellut. Sit paippi. Otetaan tästä pari. Pari tämmöstä pientä kikkaa. Ei tullu, ei, tohon paippiin ei saa ihan niin paljon vauhtia, jos... Tää on siisti mun mielestä tää. Tää on tää tuplafeatori, mistä mä puhuin aikaisemmin. Ei tulla... Bonjour! Ei tulla liian lujaa. Ja sit tosta tohon reiliin. Toi on mun mielestä kiva. Toi on hito kiva. Otetaan vähän tuplakrävit tosta. Sitten olisi taas paippia tarjolla. Okei, hyvä. Jätetään se tuohon yhteen smoothiin. Sitten panostetaan tähän. Otetaan sitten pari... pientä spintiä, vähän tuommoista pientä perussettiä ja sit... Smoothisti. Loppuun asti. Jees! Se oli kolmos runi siinä. Aika hypätä nelose. Mietin, että olisiko tänne alkuun pitänyt keksiä jotain muuta, mutta mä en oikein tiedä, mitä mä tänne keksisin. Niin, ei mitään. Aloitetaan tää alku kohtuu samalla lailla, mutta nyt mennään taas tuolta oikealta. Ja tota... Okei, hyvä. Otetaan tästä taas tää peruslinja, hypätään tonne oikealle, niin päästään tonne ihan oikealle linjalle. Tossa on kuitenkin noin samat paipit, mitkä me äsken vedettiin. Noin, hyvä reili. Setti siitä. Välillä toi reilit on vähän kieltämättä niinku lagisia. Mut se nyt vaan on semmoista. Mennään tänne ihan oikealle. Päästiin vielä tohon. Ja otetaan nyt taas tää ihan oikea täältä, mutta otetaan sit se näiden pressien jälkeen toi vasen linja. Katotaan mitä täällä olisi tarjolla. Täällä on kyllä aika hyvää hyppyä kanssa ja nää on aika siistit nää hyppyrireilisetit, mitä tässä tulee. Ja sit vielä toinen. Jees! Okei, nyt joutuu vähän... Joudutaan vähän himmaa, että tää äijä pysyy pystyssä. Tässä hypätään eeppisesti tommosen kallion yli. Siinähän mestari alkoi jo kehua vähän itteensä. No ei se ole mikään ihmekään, vedetään ihan hyvää settiä. Siitä oli hei nelosrundi, toi oli aika siisti. Sitten vedetään vielä vitonen final rundi. Katotaas mitä tästä tulee. Koitetaan ottaa tosta vähän niinku... Eri, eikä hypätä tästä kummusta, vaan hypätä vasta tästä seuraavasta. Otetaan taas tuolta oikealta, mut sitten ei mennä ihan oikealle, vaan otetaan siitä vasen vähän niin kuin aikaisemmin, mistä nyt ollaan ennen otettu. Otetaan tostakin nyt toi hyppyri. Äsken vedettiin reilit tästä kanssa. Okei. Sitten lähdetään tähtään taas tonne oikeelle. Otetaan tosta toi reili ensin. Samoin nää. Jota tail pressiä niin sanotusti tohon. Katsotaas täältä sitten, mitä täältä löytyy. Koska täältä löytyy vielä jotain tässä. Okei. Tässä on jotain reililinjaa, sit pieni hyppyri. Sitten tulee vähän... tostahan meidän on pakko vetästä. Toi näytti niin houkuttelevalta. Mihin tästä sit pitäis mennä? Tänne, tietysti. Okei.
tulee vähän pienempi hyppy nyt, mä veikkaan, että niin paljon vauhtia, että tulee silti ihan hyvin ilmaa, jep. Päästäisikö me noihin? Päästään, loistavaa. Sitten vielä viimeinen tosta. Smooth! Yes! Kyllä! Se oli viimeinen. Lasketellaan tänne ihan alas asti. Mutta tota, ei mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Toivottavasti nautit tästä Steep-jaksosta. Ja tota, me nähdään taas seuraavien videoiden parissa. Meikäläisen puolesta oikein mahtavat päivät kaikille. Morjesta, moi!